Venemestari TV:ssä pureudutaan tänään alumiinirunkoisen Yamaharan Cross-malliston uusimpaan ja pienempään edustajan 46SC:hen. Yamaharan on Cross-mallistolla lyönyt nopeassa tahdissa parin vuoden aikana läpi kaupallisesti itsensä. Mallisto on keskittynyt 5-metrisiin ja siitä ylöspäin tuonne 7,5-metrisiin asti, mutta nyt saadaan tähän alle 5-metristen luokkaan uusi kilpailija. Cross-mallisto laajenee alaspäin, mikä on aikaisemmin ollut Boosterin valtakuntaa. Varsin erityisesti Booster M on ollut hyvin suosittu malli. Tämä 46SC haastaa nyt ensimmäistä kertaa todenteolla Booster M. Tämmöisen pienen sivupulpetilla ja peräpenkiltä ajettavan pulpettiveneen ajoiminossa liittyy aina muutama ongelma. Monesti, kun peräpenkillä on kaksikin matkustajaa tai joskus jopa kolme, vene on silloin ja bensatankki on takana, niin silloin vene on takapaino ja lähtee ehkä vähän laiskasti liukuun. Toinen ongelma varsinkin sivupulpettiveneessä on se, että kuskin paikka on monesti tuolla ihan styrpuurin laidassa, milloin vene kulkee sitten yhden hengen kuormalla niin kuin kallella. Tässä Yamaharanissa on tehty paljon asioita, milloin voi välttää nämä molemmat ongelmat. Ensimmäinen huomio on tietysti se, että meillä on kahden hengen peräpenkki ja kahdelle leveä tuulilasi, joka suojaa kahta istujaa tässä peräpenkillä. Kuskin paikka on siellä keskelle, eli veneen keskilinjalle, eli yksiajassakin tämä kulkee hyvin tasapainoisesti. Peräpenkin alta löytyy tämmöisessä veneessä normaalisti bensatankki tai kaksi. Tässä tapauksessa tankit on siirretty tuonne eteen, joten tämä peräpenkin alla oleva toimii kokonaisuudessaan säilytystilana. Akku on täällä paapuurin peränulkassa kompensoimassa sitten taas tätä matkustajan painoa, joten saadaan pidettyä vene mahdollisimman hyvin balanssissa. Bensatankit on siis sidotettu tässä Yamaharan Cross 46:ssa tähän pulpetin edessä oleva istuimen alue. Tämä onkin sitten oikeastaan aivan erinomainen ratkaisu, sillä tähän mahtuu hyvin kaksi tankkia ja tässä on paljon paremmin tilaa jumpata noiden tankkeen kanssa, eli ottaa niitä irti ja nostella ja täytettynä painaa takaisin taas paikalleen. Yamaharan on ollut oikeastaan jo pitkä aikaa tosi etevä näiden säilytystilojen luukkujen kanssa. Patjat täälläkin ne aukeaa reilusti, mikä helpottaa tavaroiden laittamista sinne. Nyt näissä crosseissa on uudenlainen lukitussalpa, mikä on integroitu lukko. Yhdellä avaimella toimii kaikkien säilytystilojen luukut. Tämä on hyvin helppo käyttänyt sen kun nostaa ylös. Ja koska siellä on tuommoinen metallinen vastakappale, mihin tuo nuppilukitus menee sitten kiinni, niin se menee myös helposti kiinni sen kun tiputtaa vaan, niin se on siinä, ei ole mitään salpoja nykerrettävänä ja avattavana. Se asia, mikä tässä pienimmässä 46:ssa on jäänyt säästölinjalle, niin näistä luukusta puuttuu kaasujousit, mitkä pitää sitten itsekseen auki sen aikaa, kun sinne säilytystila on jotain asiaa. Että siinä on pieni säästölinja punas. Kiinteältä peräpenkiltä ajettavan pulpettiveneen ajoasento on aina jonkinlainen kompromissi. Johtuu tietysti ihan siitä, että penkki on kiinteä ja ratti on kiinteä, eikä mitään säätöjä ole. Yamaharanin tapauksessa ajoasento on kuitenkin ihan kohtuullisen hyvä, yltää hyvin hallintalaitteille ja tässä mahtuu myös tarvittaessa seisten ajamaan tässä penkin ja ratin välissä. Joten ei muuta kuin lähdetään ajoluksi. Ajo-ominaisuuksiltaan tämä 46 crossi on varsin mallikas tämmöiseksi pikkuveneeksi. Kuskin paikan kannalta selkänoja on aika matala, se saisi olla vähän korkeampikin, saisi tukea ehkä vähän enempi, mutta ei sekään nyt niinkään haittaa. Että kun veneessä on kaksi istumassa tässä takapenkillä ja yksi tuossa pulpetin edessä etupaikalla, liukuun nähty on vielä 40 heppasella koneella, niin ihan vaivatonta. Huippunopeus asettuu tuonne 26 solmuun. Pientä alkkoa, runko ei pelkää yhtään, se on kiva hiljainen runko. Käyttäytyy hyvin loogisesti, et ei oikeastaan mitään moitittavaa, ihan kärkiryhmään tässä koko luokassa menee tää Yamaharan 46 crossi.